Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Terhö, tervetuloa Farming Simulatorin pari ja Dalton Valleylle. Täällä olisi kuulkaa taas saissea pitkin lattioita, voitaisiin ottaa se saman tien pois, ajetaan toisesta suunnasta Baxterin kuin viimeksi. Ja otetaan sitä kautta systeemit sieltä pois. Ja sen jälkeen tarkistetaan, mikä on päivän maitosaldo, mitä sitä saa, kun se myi. Ja näin poispäin. Meillä olisi tosiaan periaatteessa 81 tonnia niin kuin varaa. Me voitaisiin ostaa sillä vaikka lehmiä, jos siltä tuntuu. Joka en mä tiedä, olisiko se käy huono vaihtoehto, koska mitä enemmän lehmiä, sitä enemmän tuottoa. Mitä enemmän tuottoa, sitä enemmän förkkaa. Se on aika yksinkertainen yhtälö loppujen lopuksi niin kuin, noin niin kuin maalikon silmissä. Siivotaan siitä. Tää on niinku aina, tää on varmaan hyvä niinku aloittaa aina päivä tällä. Ja lopettaa päivä ehkä tähän, en mä tiedä. Mistä niin joka päivä tarvitte. No ne. Sehän homma on tullut tehtyä. Sitten katsotaan mikä täällä on tilanne. Siellä on productivity on 100. Silakea on 51 tonnia maitoa. Mikähän tällä mapilla on muuten maidon hinta? Kuka sitä maksaa? 51 tonnia. Missä on maito? Dalton Barnstore. 1,36 tonnia. Ei mun mielestä ole kauhean hyvin. Ei se edes oo mun mielestä kauhean hyvin. Kuka ostaa paskaa? Kukostaa paskaa. 69 saa manurisel pointilla. Interesting. No se pitää sinne sitten käydä ajamassa jossain kohtaa. Mutta mä en nyt toisaalta pidä vielä niin kuin... Paljonkohan tuolla on niin kuin kapasite? Että mitähän tuonne niin kuin... Enintänsä saa niin kun... Koitetaan katsoa se maidon myyntipiste, koska nyt sen pitäisi olla auki, koska sehän oli joku... Tämä näin. Jos niin kun miettii, että mä myisin kaikki 51 tonnia, se saisi 49 776 euroa rahaa. Sitten mulla olisi semmonen 130 tonnia. Miettii, jos 3600 olisi niin kuin toi fee, niin taidan käyttää sen nuon. Ei tarvitse lähteä itse kuskaamaan maitoa mihinkään, koska nyt meillä on se taas aika törkeästi paljon enemmän rahaa. Elikkä noin 3 päivän tuotto 53 tonnia tällä lehmämäärällä mikä on. Ja nyt kun hinkataan tili taas tyhjäksi, löydetään jostain ihmeen paikasta se ostopiste. Se on jossain tässä ihan hölmössä kohdassa. Vai oliko se tällä puolella vai millä puolella se oli? Mä en edes muista. Vai oliko se taisi olla tuolla muuten noitten... Jotenkin ihan... Tää on vähän niinku puutteellinen tämä navetta, mutta... Lätämään nyt tästä... Joten se on tässä. Niin jos ostetaan tosta vaikka... Jos mulla on 130 tonnia... Cashia. Niin jos ostaa noin... Niin... 110 tonnilla elukoita. Niin nyt meillä on niin kuin... ei meillä itse asiassa vielä oo paljon. Meillä on niinku suurin piirtein, noista tulee, sanotaan nyt vaikka 100-200 lehmää. Elikkä puolet enemmän. Ja kun miettii, että tälläkin hetkellä jo tulee se tuotto niinku aivan vitulliset määrät, niin tähän on niinku, ei jukolaute. Siis tämähän on ihan järkyttävät määrät, mitä niinku tässä
Kokeillaanpas katsoa, mikä on vuorokauden. Ihan siis, rullataan vuorokausi läpi ja kokeillaan katsoa, mikä on vuorokauden. Ei, paitsi että en mä tiedäkään, voinko mä katsoa sitä muuten vielä. Mun täytyy tarkistaa, että siellä on ruokaa. Ruokaa niillä, että voiko se vuorokausi mennä. Siellä on 10 000 silakea. Tehdään semmonen juttu, että käydään hakemaan kärryllinen silakea sinne, että siellä varmasti on ruokaa. Ruokaa koko vuorokaudeksi. Ja sitten rullataan vuorokausi ympäri ja katsotaan, mikä vuorokauden tuotto. Nimittäin mua kiinnostaa nyt nämä asiat tässä niin kuin aivan saatanan lujaa. Että minkämoisilla tuotoilla tässä niin kuin mennään tällä hetkellä. 250 lehmällä. Noin 250 lehmällä. Että onko se niinku, onko se tyyliin niinku kuinka paljon? Ja olisi tietysti semmoinen vaihtoehto, että kun mua ei juurikaan kiinnosta näitä kylvää eikä puira. Jos mä astaisin 9 000 tähän näin aineksia tähän tehtaalle, niin mä voisin itse asiassa muuten, hei, huomisen, jos myydään huominen maitotili, ostaa niillä, sillä koko rahalla tuota niin, tänne näin, niin tuota barleytä ja ohraaja maissia. Niin se vaihtaa ne meille rahaksi. Ja, tai muuttaa ne meille viskiksi. Vähän niin kuin Jeesus muutti veden viiniksi, niin me muutetaan nyt vain viljat viskiksi periaatteella. Onhan tämän äijänkin nimi Jeesus poika. Mutta tämä on poika. Tämä ei ole itse Jeesus. Niin tämä tekee vähän väkevämmät satsit, koska tämä on vähän kehittyneempi versio. Niin. Sillä tavallahan me saataisiin aika nopeastikin muuten tehtyä sen verran cashia, että me saataisiin toi navetta niin kuin maksimaaliseksi. Mut sen voin sanoa, että nämä syö kyllä ihan perkeleen paljon, koska nimittäin se on tämmönen kärryllinen ja päivä. Vuorokausi ja kärry. Niin eihän toi 400 000, mitä mulla tuolla on, niin eihän se riitä ihan oikeastikaan kuin 10 vuorokautta. Joten kovasti jo pitäisi tehdä lisää evästä. Oho. Tuosta voidaan mennä läpi, kun ei siihen ole mitään kerta kylvetty. Mutta mä uskon, että se vuorokauden setti, se voi olla aika hyvä. Vuorokauden tuotto. Josta tulikin mieleen, että pitää muuten muistaa tarkistaa se, että paljonko Lampolas on villaa. Vaikka tosin Lampolan ja vuorokauden tuotto ei ole lähellekään sitä luokkaa, mitä se on tuolla. Tietysti se varmaan olisi, jos lampaitakin olisi oikeasti 250, niin oishan se tuotto silloin kovempi. Mutta kun ei sinne perkeleeseen sovi niin paljon. Melkein lähti kärryt joukossa. No niin, siihen pannaan Total Mixedi. Siis tuon paskankin tietysti voi myydä, mutta mä justiin sitä mietin tässä itsekseni, että kuka sen ensinnäkään tuota lippaa kyyttihin, tuon paskan ja kusen. No niin, nyt pitäisi olla niinku periaatteessa systeemit siinä mallissa, että pitäisi piisata 81 000. Joo, kyllä noin nyt täytyy piisata. Niin, ei, mutta me joudun tekemään oikeasti. Me joudun itse kylvämään sitä barleyta, koska mun on pakko saada olokia tänne. Onhan tässä tämmöinen tietynlainen jatkumo, että ei tää nyt niin taas sitten mennytkään helposti. Mutta aamulla 9 aikana myytiin paikat tyhjäksi. Ja nyt katsotaan 9 aikana aamulla, vai mitä se oli 10 aikana aamulla, että mikä vuorokaustuotto.
koska mua kiinnostaa se nyt aivan jumalattoman lujaa. Great demand at Spinery. Katsotaanpas tosta, pannaan 8 aikana kello nollille ja sitten nukutaan aamuun. Noin. Sitten kannat vielä sen nukkua. Yes. Siitä kauhean määkiminen kuuluu. Okei, nyt on kello 9.05 aamulla ja katsotaan mikä on päivän tuotto. Veikkauksia. Mä veikkaan 14 tonnia. 23 tonnia. 23 tonnia vuorokaudessa. Jumalauta. 23 000 litraa maitoa vuorokaudessa. Eli periaatteessa puhutaan niin kuin siitä, että jos mä saan tämän joskus täyteen, eli noin 500 lehmää, niin se tarkoittaa silloin niin kuin... Se tarkoittaa silloin noin... Noin niin kuin vitun paljon. Kato, 1984. Hyvä määrä. God tier vuosiluku. Eikö se niin oo? Tai jotenkin sillä lailla mä oon sen asian ymmärtänyt. Niin mulle on kerrottu. Okei. Elikkä nyt jos sitten Milkmani veis nämä. Transport company is unavailable today as somebody has lost the truck keys. Ah, okei, tässä oli tämmönen niksi juttu. Pahus soikoon. Se joku oli siellä hukannut nyt ne avaimet ja meillä on nyt hommat seisoo. Mistä mä saan ton maidon kyytiin? Mähän voisin periaatteessa itekin. Mä uskon, että se varmaan tapahtuu tuota jostain toisesta päästä. Mutta täälläkään multa kysykö, että mistä. Olikos täällä sisällä joku paikka? Oh. Älä käy nyt vittu leikkiä laskeko, että mun pitää se tuohon saada. Mä en oikein nyt muutakaan kekse. Muuta kuin tuon. Eihän tää satana sovi tonne. Eihän tää nyt mene tosta ovesta niinku lähellekään. Mutta en mä oikein muutakaan tietysti keksi, jotta... Mikä se voisi olla? Katsotaanpas se toi infotaulu oikein tossa päällä, jotta... Joo, minä ja Dollivaunu. Hyvä pariskunta. Mutta niin mä voisin uskoa, että se voisi olla tässä jossain. Ei se oo. Ka, start feeling. Sieltä. Aivan joku... Mikä tämä kohta on? Ihan randomi kohta. Kuka sitä ostaa? Kuka ostaa möly? Ei jumalauta. The Whippet Inn 2689 litralta. On ihan jäätävä summa. 26 tonnia. Miinä on The Whippet Inn? Miinä näkyy taivaalla merkki? Päästään nyt vain sitä puusta irti. Ei me sitä puuta nyt viedä mihinkään.
Tekis mieli huutaa. Mutta jätän nyt huutamatta. Mutta niin tekis mieli huutaa. Ja ehkä vähän kirotaakin. Missä voi olla Whippet Inn? Oli kyllä pikkuisen kova Mairo-hintaero, kun niinku eilen oli sen tonnin litra. No kyllä sitä vähän meinasi, että hei, tää ei oo mikään kauhean hyvä hinta nyt. Mutta se on jossain tuolla on Whippet Inn. Näkyy tuolla taivaalla toi spotti. Niin, mä sitä kyllä vähän heinäsin, että on huono maidonmyyntihinta eilen, mutta en mä olisin uskonut, että se voi olla niinku 2600 tänään. Ajatelkaa, jos mä olisin myynyt sen läjän niinku tänään, mä olisin saanut siitä yli 100 tonnia. Damn. Mut 24 000 litraa noin vuorokausi. Niin voi sanoa, että se on ihan jäätävä summa. Elikkä täällä on tämmönen myyntipaikka. Mä en edes tiennyt tätä. Aha! No, niin se maksais. Mutta se ei ota sit. Eikö se ole vuohenmaito? Voi vittu muuten. Oi mitään, niin kattellaan. Pitäis varmaan mennä nukkumaan. Käydään myymässä tämä sitten tämä maito niin kuin halvemmalla. Tästä saa vielä paskemmin kuin eilen. Mutta mä ajattelin lähden nyt sillä, että myydään se hinnalla millä hyvänsä. Ei sillä ole nyt merkitystä. Voi vittu. Ihan jo täpinös. Hei vittu, 2600 litralta sitten kattoo pihassa. Ei niin. Mikäs toi vittu vuohenkuva tos pöntökyljessä? Aivan, joo, vittu vuohenmaito. Niin kuin tässäkin tilanteessa, niin kuin olen monesti sitä asiaa moittinut tässä kyseisessä pelissä, että minkä takia ei voi lukea nimet. Nytkin jos se on lukenut Goat Milk. Niin, hei, se olisi ollut ihan selvä juttu, mutta sitten kun siinä lukee, siinä on vaan kuva, niin tähän tuo tarkoittaa. Jaa, no enpä tiedä. Mutta tässä on ehkä semmoinen pieni taika nyt, mitä mä oon miettinyt, että jos me myydään tämä satsi tänne, ostetaan koko rahalla niin, että saadaan viskitehdas jotenkuten pyörimähän. Ja sitten kun on saatu viskitehdas pyörimähän, kylvetään ne molemmat pellot parleylle, että saadaan olokia, että saadaan tota niin... Siinä voisi olla ideaa. Jaa. En tiedä. Ei sitä kyllä isoa rahaa nyt saada. 20 tonnia. Vähän reipas 20 tonnia. Elikkä ei mitään mahdottomia rahoja. Mutta jotain nyt kuitenkin. Kaikki on kotia päin. 19 tonnia kärryllisestä. Ja mun täytyy sanoa, jotta tää itse tää maidon vienti niin on vähän kökköä, kun voi käyttää tuommoista palvelua, joka vie sen. Kuitenkin summahan nähden 3 tonnia. Kuitenkin 3 tonnia on rahana aika pieni tässä pelissä. Elikkä ostetaan maissia.
mulla on 27 tonnia, niin jos me ostetaan 12 tonnilla maissia. 12 240. Joo, sitten ostetaan barleyta. Barleyta hyvin saman verran. Noin niinku hyvin saman verran. Tai barleyta nyt tulee ilmeisesti enemmän. Joo, ostetaan vaikka noin. Eikö mitä? Joo, siis sit on maissia 16 tonnia. Joo, ja sitten ostetaan vielä tänne vodat. Vodaa ton verran. Vaikka mulla olisi ollut vesitankki tossa ihan vieressä, mutta... Vesitankki perässä ja vesipiste vieressä. Mutta katsokaa, nyt on rahaa millä rellästään, niin voidaan kikkailla. Nest radio pois siitä. Mut 24 tonnia vuorokausmaitoa. Se on kieltämättä kyllä, niin täytyy sanoa, että aika buenot setet. Ja tuosta kun viskit tulee valmiiksi, niin niistä saa sitten jo tosi hyvin rahaa. Tai ei niistä nyt, ei se nyt mikään kauhean iso satsi on, mikä sieltä on tulos, jotta ei sen voi niin sanoa, että se on mitään mahdottomia tulee, mutta tulee kuitenkin. Mutta se, että mä joudun ihan oikeastikin sen tekemähän sen, että mä joudun istuttamahan tai kylvämähän sitä barleyta, että mä saan siitä tehtyä olokia, koska oljet loppuu aika nopeasti. Sekä sitten kohta mun on pakko ruveta tekemään tuota, mikä tämä nyt on. Se justihinsa. Se helekkarin hommeli, niin. Joo. Elämme vaikeita aikoja. Mut se on, kuulkaa, välillä sellaista. Onko täällä enää evästä? Jaha, täällä on tuotanto loppu. Tiedättekö mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa paalien tekemistä. Täällä on vielä näillä vähän sapuskaa. Mutta tästä tulee nyt tämmönen vähän lyhkäisempi jakso. Ja seuraavalla kerralla voitaisiin sitten miettiä. Varmaan seuraavalla kerralla tehdään vähän paalia. Ja keskitytään taas vähän niin kuin siihen, että unohdetaan vähän niin kuin toi NS-tuotto, mikä tulee nyt tuosta navetasta. Ja keskitytään siihen, että kaikilla on kaikkea. Joten tehdään paalia tuonne ja vähän kaikin puolin niukkukellahan saada tästä niinku hommia niin sanotusti kondikseen, jotta saadaan tosiaan sitten mahdollisesti kyllä joo. Mutta meikäläinen kiittää kuittaa. Kiitos, että olitte mukana tsiikaamassa. Aika vääristävä tää kuva. Jos en toisin sanoisi. Ehkä se näkee toiseen ulottuvuuteen. Mutta kokeillaan katsoa sitä ensi kerralla sitten, että mitä tehdään ja kuinka tehdään ja kenen kanssa tehdään ja millä tavalla. Mutta nyt kuitenkin kiitoksia kaikille, oikein hyvää päivää. Moi.